Maria-tyttö syntyi rukouksen avulla ja häntä kasvatettiin rakkaudella. Mitä Marian isä ja äiti tekevät? Maria ottaa ensimmäiset askeleensa. 1, 2, 3, 7 pientä askelta laskee Marian äiti Pyhä Anna. Sitten Maria hyppää äitinsä syliin. Marian ensimmäisenä syntymäpäivänä Joakim kutsui papit kylään. Heille tarjottiin syötävää ja juotavaa. Papit siunasivat pienen Marian. Missä on Marian äiti, Pyhä Anna?